Elämme jännittäviä aikoja. Sitä MTV Cribs. Nyt fanfaarit, musiikkia. Tänään ja uusi lattia. Upeeta. Ihan sikikkä. Täällä on säilytystilakin. On. Haluatko joa tänne huoneen? Olisiko tää teillä kundeilla? No ei oo juuri. Ei oo juuri koko ajan ero. Herra Jumala täällä. Tää on main. Joo. Selkeästi. Täällä on hyvä säilytystila. Iso keittiö. Wow. Wow. Tänne mahtuu ihan loistavasti syömään. Joo. Ja isot ikkunat. Oh. Paljon valoa. Oh. Tosi nice. Ja kauppoihin ei ole pitkä matka kadun yli kipittäin. asua täällä. No me muutetaan. Haluatko sä asua täällä? Uusi jääkaappi. Wow. Niin muuten on. Ihan peräinen. Mistä sä tiesit, että se on uusi? No, se näytti uudelta. Pakasti on alhaalla. Mistä tää menee täällä? Eikö se ollut sisällä? Joo, se ei ole kiinni. No, laittaa sen sitten kun... Okei. No ei paha. Onks täällä lampuja? Ei täällä ole lampuja. Onks täällä? Onko tossa? On tää sähkö. Onko siinä imu? Täytyyhän siinä olla, kun sen Tosta avataan ja... pattaa. Joo, kyllä sieltä kuuluu. Koeta paperiarkilla sitten, että jos se vetää oikein kunnolla siihen. Maustekaapit. Kaikki. Hetkonen, 2 jääkaappia. Ei Mitä oo. velkkaria? Ei ole totta. Mitä velkkaria? Sulla on oma poikamies jääkaappi. Ei tässä ole mitään järkeä. Onkohan tää nyt joku erähdys? Niin mä just mietin, että pitäisikö tää olla pakasti ja toi niinku jääkaappi, niin ne onkin laittanut 2 tällaista. Onko tää nyt ihan totta? Onko toi joku kauhean iso partsi? Sauna. Hassua, kun veskiin ei tule valoja. Veski. Tää on tosi Sun iso. menee. Sauna. Joo. Se on varmaan palannut. Sun menee hankintalistalle heti lamppu. Eiks tästä tuli? Ei.
Pimeässä sontiminen ei ole kiva. No niin. Sitten tässä on tää meidän makkari. Onko sielläkin vessa? Oo. Tänne tulee pesukone. Ja mitä? Käsel. Wow. Onko se olisi joku malli, jos tässä... Älä väännä. Miksi? Sieltä tulee vettä silloin sukkaan. Ja tähän päätämme kierroksen uudessa kasapesoksessa. Kato, täällä on samanlainen ilmastointi kuin meillä. Hetkinen, emme päätäkään, koska puhelin on käteessä. Sulla käy joka kerta. Tää? Jotenkin huono homma, että jos Noita saa kaupasta.